Terve! Videoaiheena jarrukahvan säätö, lasten pyörään tässä tapauksessa vielä BMX-käyttöön. Siinä nyt näkyykin aika peruskahva, miten se on monesti säädetty tolleen aika vaakatasoon ja suht kauas. Mutta kuten tästä kuvasta näkyy, jos se on noin vaakatasossa, niin siellä on nyt vasen ranne on niin kuin seisten yleensä. Ajetaan tolleen hyvin suorana, mutta tämä oikea jarrukahvan ranne on ihan mutkalla ja tuolla laillahan ei ole ollenkaan hyvä ajaa. Aloitetaan säätö siitä, että löysätään täältä tämä kuuskulma. Sen jälkeen kun se on löysällä, voidaan tästä kääntää tätä kahvaa vähän alaspäin ja sitten hakea semmoinen asento siihen, että ranne olisi hyvässä asennossa seisten. Jes, sitten kun se on säädetty tarpeeksi alas tai hyvää asentoa, että se on luonnollinen seistessä, sitten se pitäisi säätää sen verran lähelle, että yllättää kivasti painamaan sitä. Ja kahvan säätö lähemmäs tapahtuu täällä kuuskulma-avaimella. Eli tästä kun pyörittää se sillä lailla, että lapsenkin sormet yltää ja pysyy tiukkaa ote tangossa, niin tulee hyvä. No niin, nyt on etäisyyskin säädetty ja siihen yltää sormet, sitä pystyy helposti painaa ja säilyy tukeva ote tangosta. On helppo lähteä treenaamaan vaikka manuaaleja. Sen lisäksi, että kahva on oikein säädetty, on tosi tärkeää, että se on kevyt painaa, niin pienellä kuskilla riittää voima. Suurta osaa siinä näyttelee jarruvaijeri. Tässä näkyy esimerkki ehjästä ja hyvästä vaijerista. Kuori on kunnossa ja siinä ei ole erityisen teräviä mutkia matkalla. Ja se on täällä kunnolla kiinni, niin silloin sitä on ilo painella. Tämän pyörän vaijeri sen sijaan ei ole kunnossa. Sieltä kuori on halki. Kudokset näkyy sisältä. Siinä on hirveän teräviä mutkia. Ja vielä hyvin yleinen täältä menee vaijeri poikki. Sitten kun painaa, näkyy miten se painuu kasaan kuin jousi. Jarrusta tulee kumimainen eikä se toimi. Eli tämä vaijeri vaihtokunnossa. Sitten viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä asiana, liikematkan säätö, joka tapahtuu helpoiten täältä jarrulängistä, tästä ruuvista. Eli ottaa kiinni längeistä, puristaa ne vannetta vasten, vetää vaijerista löysät pois. Sitten pikkasen naksun verran taaksepäin, eli vähän löysää niitä längiä, ettei noin jarrupalat ihan ota kiinni vanteeseen. Sitten vaan ruuvi kiinni. Ja noin, kun on jarrukunnossa, on helppo ja ilo manutella menemään. Boom.